vaikea, että miten meidän tulisi ajatella asioista. That make our mind troubled and we don't know how to think about this matter. Ja mä uskon, että Jumala ei ole tarkoittanut, että me yritetään itse selvittää kaikki maailman ongelmat. I believe that God has not meant that we try to solve all the problems in the world. Ja jopa Jumala ei ole tarkoittanut sitä, että me itse ratkaistaan meidän omat ongelmat. God doesn't have not meant that we will solve even our own problems. Koska Jumalassa on ratkaisu. Because in God there is a solution. Ja Jumala on meidän ongelmien ratkaisu. And God is the solution for our problems. Ja kaikki tämä ilmapiiri yrittää täyttää meidän mielen ongelmilla ja epäkohdilla. And all this atmosphere tries to fill our mind with problems and troubles. Ja se saa joskus meidän mielen järkkymään. And makes our mind troubled sometimes. Ja se ei ole lainkaan Jumalan tahto. And that is certainly not the will of God. Vaan Jumalan tahto on se, että sinä sinun tilanteissasi löydät Jumalan rauhan. The will of God is that you would find peace of God in every situation. Ja sä voit levätä siinä tilanteesta huolimatta. That you could have a rest regardless of the situation. Mikä tahansa sun elämäntilanne onkaan, Whatever is your life situation, niin sä voit levätä Jumalan käsivarsilla. you can rest on the hands of God. Ja se on aivan täysin todellista meille tänä päivänä. And it's fully possible and real for us today. Jokainen meistä voi saavuttaa tämmöisen levon ja rauhan just nyt. Each of us can achieve this kind of peace and rest. Koska se taistelu on Jumalan eikä meidän. Because the battle belongs to God and it's not for us. Meillä on täysi Jumalan sanan antama niin kuin lupaus siitä, että Jumala pitää meistä huolta. The word of God promises us that God will take care of us. Ja me voidaan turvata häneen. And we can put our trust in Him. Hän sanoo, että tulkaa minun tukeni kaikki työtä tekevät ja raskautetut, ja minä annan teille levon. He says that come to me or you heavy the burden and heavy laden. I will those who work I will grant you the rest. Jos sä koet elämäsi raskaaksi tänä päivänä, niin mene Herran luokse, niin hän antaa sulle levon. If you feel that you feel heavy today, go to God and He will grant you the rest. Ja musta se on mahtava lupaus. And I think that is an awesome promise. Täällä 5. Mooseksen kirjassa 1. luvussa 29 sanotaan näin, että niin minä vastasin heille, älkää säikähtykö, älkääkä peljetkö heitä. Herra teidän Jumalanne, joka käy teidän edellänne, taistelee itse teidän puolestanne, aivan niin kuin hän teki teille Egyptissä teidän silmienne edessä. Et se, missä me voidaan tarttua aseisiin, on hengellinen todellisuus. There where we can pick up the arms is the spiritual reality. Ja tässä oli tilanne, missä egyptiläiset sotajoukot ahdisti Israelia. And here was the situation where the Egyptian army was harassing Israel. Ja Mooses sanoi, että älkää peljätkö heitä. And Moses said that do not be afraid of them. Herra, joka käy teidän edellä, taistelee teidän puolesta. Lord, he who goes before you will fight for you. Koska se luonnolliset silmät tässäkin tilanteessa osoitti, että he on tuhon omia. Even the natural eyes would point out that they would be doomed for destruction. Mutta hengelliset silmät näki, että tämä tilanne on Jumalan hallinnassa. But the spiritual eyes saw that the situation is under control by God. Eikä Israelilla ollut mitään luonnollisia aseita lähteä taistelemaan Egyptin joukkoja vastaan. And the Israelites didn't have any natural weapons to fight to fight. Efesolaiskirja 6:12 sanoo, että sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtiaita vastaan, pahuuden henkilöntoja vastaan, taivaan avaruuksissa. Ja sitten vielä 6:18. Ja mitkä on ne meidän taistelut tässä
maailmassa, mitkä on ne meidän sotavarustukset tässä maailmassa, miten me taistellaan, niin tämä 6.18 sanoo, että tehkää tämä kaikella rukouksella ja anomisella, rukoilen joka aika hengessä ja sitä varten valvoen kaikessa kestäväisyydessä ja anomisessa kaikkien pyhien puolesta. Ja niin useasti meidän luonnollinen mieli yrittää ottaa ohjat asioihin. So very often our natural mind tries to take control. Mutta Jumalan vastaus on se, että mä menen hengelliseen todellisuuteen. But God's answer is that I enter into the spiritual realm. Eihän se ole kovin luonnollista, että mä menen kammioon, niin polvistun ja rukoilen. It's not quite natural that I go into my prayer closet and bow down and pray. Vaan luonnollista olisi se, että mä menen ja tartun siihen ongelmaan. Natural would be that I would go ahead and take a hold on that problem. Ja koitan itse ratkaista sen. And try to solve it by myself. Löytää omassa viisaudessani jonkun ratkaisukeinon tähän tilanteeseen. Try to find some solution with my own wisdom. Mut todellinen ratkaisu löytyy sitä kautta, että mä menen hengellisen todellisuuteen, polvistun ja menen sinne kammioon. But the true solution is that I go into my prayer closet, bow down and pray for the solution. Roomalaiskirja 14.17 sanoo, että ei Jumalan valtakunta ole syömistä, juomista, vaan vanhurskautta ja rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. Tässä on se, mikä on Jumalan päämäärä meitä kohtaan. And this is what is God's goal for us. Mitä me tehdään, kun meillä on nälkä? What do we do when we are hungry? Me tartutaan luonnolliseen varustukseen, syödään ja juodaan. We take our natural means and we drink and eat. Ja tässä on, miten suuri ongelma tänä päivänä Suomessakin on tunnesyöminen. And we also see how great problem in Finland is that emotional eating. Ja me tartutaan syömiseen ja juomiseen. We go and eat and drink. Mutta tässä Paavali sanoi, että se ei ole Jumalan valtakunta, tämä luonnollinen varustus. But here Paul says that it is not the kingdom of God, that's the natural equipping. Mutta luonnollinen hengellinen varustus on se, että me menen Jumalan luokse ja saa rauhan ja ilon Pyhän Hengen kautta. But the spiritual equipping is that we go to God and we receive the joy. Ja Jumalan valtakunta ei ole lainkaan tämmöisiä luonnollisia asioita. The kingdom of God is not natural things. Että ne on täysin sisäisiä Pyhän Hengen tuovia asioita meidän rauhaa, yliluonnollisia asioita meidän elämässä. They are supernatural things which Holy Spirit comes into us. Meille luonnollisille ihmisille voi olla vaikea erottaa se, että mikä on hengellistä ja mikä on luonnollista. For a natural being, who are natural, it's sometimes difficult to recognize which is spiritual, which is natural. Ja uudesti syntyneinä me ollaan kokonaan uusia luomuksia. And if you are born again, then you are a new creation. Me ollaan hengestä syntyneitä. Then you are born of the Spirit. Ja mikä me pyhitetään Herralle, niin on Herralle pyhitetty. What we sanctify to God, it is sanctified for God. Ja siinä mielessä se meidän ateriakin voi tulla meille hengelliseksi ravinnoksi. And in that sense, even the meal can become a spiritual. Mutta se mitä mä tarkoitan tässä on ne luonnolliset varustukset. But here what I mean is the natural equipping. Ja mitkä ei tuo meille rauhaa. And which doesn't give us the peace. Me varmasti jokainen tunnistetaan meidän elämässä asioita, mitä me tehdään ja ei olla saatu rauhaa sitä kautta. We probably can recognize things in our lives which we have done and we have not gotten the peace through them. Me voi vaikka matkustaa maailman ympäri etsiessäni rauhaa eri paikoista, mutta mä en tule sitä saavuttamaan. I can travel around the world and trying to find peace, but I won't achieve it. Mutta kun mä menen sinne kammioon, niin mä saan välittömästi sen rauhan. But when I go into the prayer closet, I immediately receive the peace.
Ja se koskettaa niin meitä uskovia kuin ei-uskoviakin. That considers believers. Ei-uskovat ei tietenkään voi turvata Jumalaa, kun heillä ei ole siihen tietoa eikä varustusta. Unbelievers certainly cannot rely on God because they don't have the knowledge and relationship. Mutta jos he turvaisi Jumalaa, niin he voisivat saada todellisen rauhan sydämensä. If they would put their trust on God, they would receive that peace. Matteus 4:4 sanoo, mutta hän vastasi ja sanoi, kirjoitettu on, ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Et Jumala antaa meille sanansa kautta ymmärrystä ja viisautta asioihin. And God gives understanding and wisdom through His word. Meidän kaikkien kohdalla Jumalan tarkoitus on kaivaa meistä esiin meidän hengellinen identiteetti. And God wants to dig out our spiritual identity. Hän haluaa istuttaa suhun hänen elämänsä. He wants to plant His life into us. Että sä alat elämään elämääsi hänen kauttaan. That you start to live your life through Him. Ja sen takia me ei haluta lähteä kehittämään mitä meidän ulkoista olemusta. That's why we don't want to develop our external being. Et me ei keskitytä siihen, mikä parantamaan sitä, mikä musta ulkosta on. We don't try to improve what is external in us. Vaan keskitytään siihen, mikä, että sisäinen meissä kasvaa. We should focus on that the internal would grow. Jumala tulee suuremmaksi teidän elämässä. God becomes greater in your life. Ja teillä alkaa tulla Jumalan mieli. The mind of Christ will start to be in you. Ja te alatte tekemään jumalisia päätöksiä teidän elämässä. That you start to do the decisions according to Christ. Te alatte varaamaan aikaa henkilökohtaiseen rukouselämään. That you would start to give time for your personal prayer life. Ja sitä kautta kaikki teidän ulkoisetkin ongelmat tulee ratkeamaan. And through that all your external problems will be solved as well. Me aletaan löytämään hengellisiä vastauksia niihin meidän luonnollisiin ongelmiin. We start to find a spiritual solution for our natural problems. Ja sen takia meidän ei tarvitse lähteä tarttumaan aseisiin meidän omassa kyvyssämme. And that's why we don't have to grab the arms with our natural ability. Me ei pyritä niin kuin teidän kohdalla siihen, että teistä tulisi ulkoisesti jotenkin pyhempiä ihmisiä. We are not aiming that you would become some kind of holier people externally. Vaan keskitytään siihen, että teidän sisäinen hengellinen minä ja identiteetti kasvaa. We focus on that your internal being and identity would grow. Mikään tämmöinen luonnollinen teko tai ulkoinen teko, mikä ei ole lähtöisin Jumalan työstä, niin se on ihan täysin merkityksetöntä. Anything which is external and not originating from God, it's meaningless. Me pyritään siihen, että sä olisit täydellinen Kristuksessa. We are aiming that you would be perfect in Christ. Koska sillä ei ole mitään negatiivisia seurauksia. Because that won't have any negative consequences. Et jos sä seuraat Herraa ja teet jumalisia valintoja elämässäsi, niin siitä ei seuraa sulle mitään pahaa hengellisessä todellisuudessa. If you follow Christ and do the decision according to Christ's will, you won't have any negativity in your life. That won't give problems into your life. Tässä maailmassa ei sitä arvosteta, että sä teet hengellisiä valintoja. In this world, it is not appreciated that you do spiritual choices. Ja sä saatat saada esimerkiksi työpaikasta potkut sen takia, että sä teet hengellisiä valintoja. You might, for example, be fired from your workplace if you do spiritual decisions. Sä saatat tulla syrjityksi sitä kautta, että sä teet hengellisiä valintoja. You might become persecuted by your spiritual choices. Ja sen vuoksi meidän ei tulekaan keskittyä katsomaan niitä, mitä on ulkoisia. And that's why we should not focus on looking at those external things. Ajatelkaa se, että me arvioitaisiin joku ihminen sen pohjalta, että mitä hän
on luonnollisesti, mikä ammatti hänellä on tai pystyykö hän pitämään työpaikkansa. Imagine if you would judge people externally that what kind of job he has, whether he can keep his job or. Ja jos hän on vaikka menettänyt työpaikkansa hengellisten valintojen takia. And for example, if he had lost his job because of some spiritual choices. Ja islamistisessa maailmassa ihmiset, jos ne kääntyy kristityksi, niin ne ei saa enää työpaikkoja. In the Islamic world, if they convert into Christ, they won't be hired anymore. Ja sen takia mikään tämmöinen meidän ulkoinen tilanne ei voi olla se, joka meitä määrittelee. That's why anything what is external in our life cannot define us. Ja meidän on pakko keskittyä siihen, mikä on hengellistä. And we must focus on that what is spiritual. Et me pyritään tuomaan jokainen esiin täydellisenä Kristuksessa. We want to bring everyone ahead and perfect in Christ. Et jokainen teistä olette täydellisiä Kristuksessa. All you are. Jos teidän luonnolliset isät on sanonut teille, että teistä ei ole mihinkään. If your natural fathers have said that you won't be anything. Mutta Jumala sanoo, että kaikki te voitte minussa. But God says that all you can in me. Niin mä uskon Jumalaa, enkä mun luonnollisia isää. That's why I believe my heavenly Father and not my natural biological father. Ja hänessä mä saan voiman kulkea tätä raskasta elämää tässä maailmassa. And in him I can be granted the power to walk ahead in this world. Ja mikä onkaan mahtavampaa omaa itselleen kuin se Jumalan antama täydellinen identiteetti. And what would be greater than that identity which God has given? Mitä jos me kiinnitettäisiin meidän huomio mieluummin Jumalan antama identiteettiin kuin siihen, mitä me itsessämme ollaan? What if we would focus our mind for the identity which God wants to give than what we are? Ja se antaa meille elämässä sen rauhan. And that grants us the peace. Vanhurskauttaminen, niin sekään ei ole teko. Meidän teko. Growing in righteousness is not our own work. Vaan että Jumala on lukenut meille vanhurskauden Jeesuksen työn tähden. God can grant us the growth in righteousness because of the work of Jesus Christ. Jeesus täytti kaiken lain. Jesus fulfilled the law. Ja mitä siitä seuraa meille, että Jeesus täytti lain? And what follows for us for that when Jesus fulfilled the law? Ja mitä siitä seuraa, että me omaksutaan Jumalan täydellinen vanhurskaus meidän identiteetiksi? What follows if we accept fully the God's identity for ourselves? Jesaja 32:17 sanoo, silloin vanhurskauden hedelmä on rauha, vanhurskauden vaikutus lepo ja turvallisuus iankaikkisesti. Ja ajatelkaa näitä sanoja. Vanhurskauden hedelmä on rauha. Think about these words. The fruit of the righteousness is peace. Ja mitä se vanhurskaus saa meissä aikaa? On lepoa ja turvallisuutta. And what that righteousness makes happen in us as the righteousness grows in us, it increases the peace and rest. Eli jos sä koet pelkoa ja turvattomuutta sun elämässäsi. If you feel anxiety and fear in your life. Jos sä koet, että sulla on levoton tilanne elämässä. If you feel that you have a restless situation in your life. Niin silloin sun kannattaa keskittyä sen jumalisen identiteetin kehittämiseen. Then you should focus on developing that godly identity. Vaikka teidän elämäntilanteet muutettaisiin hyviksi tässä maailmassa.
Even if your life situation would be converted into something good in this world, niin se ei tule takaamaan meille tätä, mitä tässä sanotaan, että iankaikkinen turvallisuus ja lepo. that won't guarantee that what is promised here, that the everlasting quietness Mäkin olin and aivan assurance forever. innoissani, kun mä sain kuulla, että mä sain uuden työpaikan joku vuosi sitten. I was also so excited when I heard that I got a new job some years back. Ja sitten mä ajattelin, että jes, että nyt mun rahahuolet on ratkaistu. Then I thought all my financial problems are solved. Ja niin mä oikeasti luulin. So I really thought. Mutta se toi mukana uusia ongelmia. But it brought new problems. Ja sitten mä ajattelin, että missä se mun rauha nyt oikeasti pitäisi olla. Then I was wondering, like, where is that peace? Niin se on mun ja Jumalan välisessä suhteessa. When that peace, the actual peace, is in the relationship between me and God. Ja sit mä aloin miettiä sitä, että mikä tuo mun elämään rauhaa. Then I started to ponder that what brings peace into my life. On se, että mä näen tilanteet Jumalan antaman hengellisen silmien kautta. And it is that I see situations through the spiritual eyes which God has opened. Ja mä en tunnistanut mitään asiaa, tai hetkeä, missä mä olisin kääntynyt Jumalan puoleen, että hän olisi tuonut mulle levottomuuden. I didn't recognize any situation where I turned to God and it would have followed restlessness. Vaan joka kerta, kun mä käännyin hänen puoleen, mä sain levon ja rauhan. But every time when I turned towards Him, I received peace and rest. Ja se on sellainen asia, mitä ei voida meiltä ottaa pois. And it is something what cannot be taken away from us. Se on iankaikkinen työkalu, It is everlasting tool, joka teillä jokaisella on työkalulaukussa tai käsilaukussa mukana joka päivä. which you all carry with you in your purse or in your bag. Koska tämä maailma pystyy aina vaikuttamaan teidän ulkoisiin tilanteisiin. Because this world can always affect your external circumstances. Ja asiat, mitkä te luulitte, että on muuttumattomia, niin tulee muuttumaan. And all the things which you thought won't change, they will change. Ja meidän työpaikat tai meidän asuinpaikat, niin ei ne ole 100% varmoja, että me saadaan ne pitää. All your workplaces and jobs, it's not 100% guaranteed that you can keep them. Se ei ole täysin varmaa, että me saadaan pitää meidän puoliso meidän rinnalla koko meidän loppuelämän ajan. It's not guaranteed that we can have our spouse with us. Aina voi tapahtua jotain sairastumista tai onnettomuuksia. Always can happen some sickness or accidents. Niin voinko mä niissäkin tilanteissa löytää rauhan? Can I even in those situations can I find peace? Vaikutus, turvallisuus, lepo ja turvallisuus iankaikkisesti. Righteousness, quietness and assurance forever. Mitä se iankaikkisuus tarkoittaa? Iankaikkisesti. What does everlasting forever means? It means everlasting. Aina ja jokaisessa tilanteessa. Always and in every situation. Johannes 16:3 sanoo, että tämä minä olen teille puhunut, että teillä olisi minussa rauha. Maailmassa teillä on ahdistus, mutta olkaa turvallisella mielellä. Minä olen voittanut maailman. Ja meidän rauha tulisi olla Jumalassa. And all peace should be in Christ. Ja kun me mennään Jeesusta lähelle, niin hän saa meissä aikaan sen rauhan ja levon. And when we come close to Christ, He makes that peace Niin kuin happen hän in us. mainitsin tuossa alussa, että hän kutsusi ihmisiä tykönsä. Like I mentioned in the beginning, that He invited people towards. Kaikki, joilla teillä on levottomuutta tai te olette taakottunuutta, tulkaa minun tyköni, sanoi Jeesus. All your work and are heavy laden, come to me. and I Olkaa will give you turvallisella rest. mielellä, että hänessä meillä on rauha. Be in peace and you have peace in Him. Ja se saa meissä aikaan sen ilon. And that gives us that joy.
Että meidän ei tarvitakaan iloita siitä, että me saadaan tämä työpaikka, We don't have to rejoice that we have been given a job, vaan siinä työpaikan saamisessakin me ollaan iloisia siitä, että meillä on Jeesus meidän sydämessä. even in rejoicing in that situation, that we rejoice that we have Jesus in our heart. Ja me voidaan iloita siitä, että saadaan elää se hetki yhdessä Jeesuksen kanssa. We should rejoice that we can live that moment with Christ. Ja se saa meissä aikaan sitä, että me ei olla enää toimettomia meidän elämässä. That makes that happen, that we won't be idle in our lives. Et mä haluankin kertoa ihmisille, jotka elää toivottomassa maailmassa, Jumalan antamasta mahdollisuudesta. That I want to tell the good news to the people who lives in the world and in hopelessness. Tell them about the hope. Paljon ihmisillä on häpeää siitä, että ne epäonnistuu omassa yrittämisessä. Many people are ashamed because they fail in their own trying, in their own strength. Ja vaikka menettäisin nyt sen työpaikan tai en saisi sitä työpaikkaa, mitä on hakenut. And even they live in the situation that they have not received the job which they have applied for. Niin silloin mä saatan ajatella, että joku muu oli parempi siihen työpaikkaan. Then I might think that someone else was better than me. Ja mä oon näin huono, kun mä en päässyt sinne. And I'm that bad because I couldn't get in. Mut ne on niinku niitä ajatuksia, mitä tämä maailma meille antaa. Those are the thoughts which world gives us. Mut Jumala sanoo, että hänessä meillä on se ilo ja rauha. But God says that in Him we will have that joy and peace. Ja iloitaan siitä, että me ollaan saatu uudesti syntyä ja omaksua tätä Kristuksen identiteettiä. Let's just rejoice those who have born again and then they can rejoice in Christ. Ja ei kiinnitetä meidän huomiota siihen, mikä on luonnollista. Let's not focus on that what is natural. Täällä sanotaan, että Paavali sanoi, että muutamat teistä ovat paisuneet pöyhkeiksi, aivan niin kuin minä en tulisikaan teidän tykönne, mutta minä tulen pian teidän tykönne, jos Herra tahtoo. Ja silloin minä otan selon en noiden pöyhkeiden sanoista, vaan voimasta, sillä Jumalan valtakunta ei ole sanoissa, vaan voimassa. Ja tämä on tärkeä ymmärtää, että Jumalan valtakunta ei ole sanassa, vaan voimassa. Kingdom of God is not in the word, but it is in the power. Ja Jumalan valtakunta tulee ilmi tässä ajassa sen voiman kautta. That the kingdom of God should manifest through the power. Se, että mä Jumalan voimassa teen valintoja elämässäni. In that I make choices in my life according to the will of God. Niin se osoittaa ihmisille ja tälle maailmalle, että huolimatta tämän henkilön tilanteesta hän kulkee eteenpäin Herran voimassa. That shows to the world and everyone that this person is walking ahead with the power of God. Että hän ei luota siihen luonnolliseen kykynsä. He does not trust his natural abilities. Hän ei anna tämän luonnollisen maailman ajatusten ahdistaa ja lannistaa häntä. He won't let those natural thoughts to put him down. Ja tässäkin nämä henkilöt sanoivat, että Paavali ei tule tänne. Here also these people said that Paul won't come. Ja että Paavalin elämäntilanne on nyt niin vaikea, että ei se pääse tulemaan. Paul's life situation is so difficult that he cannot come. Kattokaa nyt kuinka hankalassa tilanteessa se istuu vankilassa. Look at him how difficult situation he is in. He is sitting in the prison. Ja kannattaako nyt sellaista Jumalaa seurata, kun laittaa omansa vankilaistumaan? Should you really follow that kind of God who puts his own in the prison? Mutta Paavali ei määritellytkään omaa
identiteettiä sen mukaan, mikä oli ne ulkoiset ominaisuudet tai ulkoiset tilanteet. But Paul didn't define himself externally. Vaan hän sanoi tässä, että jos Herra tahtoo, But he says that if God will, ja jos Herra tahtoo, niin mä tuun teidän tykönä. and if God wills, then I will come to you. Sillä ei ole mitään tekemistä mun ulkoisten olosuhteiden kanssa. It doesn't have anything to do with the external circumstances. Jos Herra tahtoo, niin mä tuun teidän tykönä vaikka ryömien. If God wants, I will come to you even crawling. Ja omassa heikkoudessani mä näytän, kuinka suuri Jumalan voima on tässä tilanteessa. And in my weakness, I will show how great is the power of God in this situation. Ja ajatelkaa, että te omaksutte tämän tyyppisen ajatuksen teidän identiteetin itsellenne. Imagine if you can adapt this kind of thinking into your identity, Huolimatta siitä, miten ihmiset teitä parjaa. regardless how much people scorn you. Te nostatte katseenne päänne ja kohotatte rintanne ja kävelette selkä suorana ja pää pystyssä. And you lift up your eyes and straighten you up and walk with straight head. Sen takia, että te olette kuninkaallinen papisto. Because you are the king's priesthood. Te olette pyhiä. You are the promise that you will be holy. Ja Jumala tekee meistä pyhiä. That God is working for all sanctification. Me pyhitytään päivä päivältä. Every day we grow in holiness. Jumala on lukenut meille hänen vanhurskautensa. God will read for us for His righteousness. Ja ajatelkaa, että alatte käyttäytyä sen mukaan teidän elämässä. And imagine that you will start to behave. Te ette ruoski itseänne ja märehdi omaa syyllisyyttänne. You won't whip yourself and think about your guiltiness. Vaan te rohkeasti uskallatte vaeltaa tätä teidän vaellustanne tässä ajassa. Bravely you dare to continue your walk with hope. Mutta uskokaa, että myöskin te olette kiinnostavia tämän maailman silmissä. But also believe that you are interesting in the eyes of the world. Ja ihmiset kiinnostuu siitä teidän voimasta, mikä teillä on. And people are interested about that power which you are carrying. Ja mä oon nähnyt paljon sitä, että maailma yrittää repäästä uskovia, vakaita uskovia itselleen. I have seen many times how world tries to grab the steadfast believers to itself. Meillä oli Azerbaidžanissa, tai on edelleen Azerbaidžanissa seurakunta. We still have a congregation in Azerbaijan. Ja monet ihmiset tuli silloin seurakuntaan. Many people came into the church. Ja he meni raamattukouluun. They went to the Bible school. Alkoi opiskelemaan Jumalan sanaa. Started to study the Word of God. Alkoi opiskelemaan, kuinka rukoilla ja lähestyä Jumalaa. They started to study and the Word and how to approach God. Pikkuhiljaa epärehellisistä ihmisistä alkoi tulla rehellisiä. Little by little, honest people started to become honest people. Petollisista ihmisistä alkoi tulla tämmöisiä luotettavia. That untrustworthy people started to become trustworthy. Ja ihmisiä, jotka oli aina myöhässä, niin alkoi olemaankin aina ajoissa paikalla. People who were always late, they started to come in time. Ja sitten työnantajat alkoi huomaamaan sitä, että näiden ihmisten, että seurakunnissa on paljon ihmisiä, jotka on luotettavia. And the employer started to recognize that there's many trustworthy people in the congregation. Ja ne yritykset alkoi haluamaan näitä ihmisiä itselleen työntekijöiksi. And those companies started to want to have those people as employees. Et se Jumalan elämä alkaa näkymään teissä.
that the life of God will start to manifest in you. Ei se ole pelkästään sitä, että te tuutte vainotuksi, It is not only that you become persecuted, vaan teidän elämässä alkaa näkymään positiivisia asioita. but positive things will start to manifest in your life. Hengen hedelmiä. The fruit of the Spirit. Ja se tekee työtä meissä. And that is working in us. Tässä 4. Mooseksen kirjassa 20. luvussa ja 4 sanotaan, että minkä tähden toitte Herran seurakunnan tähän erämaahan? Kuollaksemme karjoinemme tänne, ja minkä tähden johdatitte meidät pois Egyptistä, tuodaksenne meidät tähän pahaan paikkaan, jossa ei kasva viljaa eikä viikunoita, ei viiniköynyksiä eikä granaattiomenia, ja jossa ei ole vettä juoda. Mutta mitä teki Mooses ja Aaron? He menivät seurakunnan luota ilmestysmajan ovelle ja lankesivat kasvoilleen. Silloin näkyi Herran kirkkaus heille. Ja musta on mahtava kuva siitä, mitä meidän tulisi kaikkien tehdä. I think it's a really awesome image what we all should do. Koska maailma tuo meidän silmiin todellisia ongelmia. Because world brings real problems into our eyes. Ja Mooseksella ja Aaronilla ei ollut tässä luonnollista vastausta näihin. And Moses and Aaron didn't have natural answers in this situation. Tämä oli todellinen ongelma. It was a real problem. Karjat viedään erämaahan. The cattle is taken into the desert. Ei ole vettä eikä viiniköynyksiä. There is no water, no wine trees. Niin mitä muuta Aaron ja Mooses olisi voinut tehdä, kun mennä Herran eteen? What else Aaron and Moses could have done? Ja Herra antaa heille vastauksia. And Lord grants them the answer. Herran kirkkaus ilmestys heille sillä hetkellä. Glory of the God appeared to them in this moment. Ja sitä mekin halutaan meidän elämään jatkuvasti. And that we also want. Me for our halutaan, lives. että Herran kirkkaus ilmestyy meidän elämään jatkuvasti. We want that God's glory would appear and manifest in our lives. Herra antaa meille semmoista hengellistä silmäsalvaa. The Lord grants us that I Dream or something. eye cream. Spiritual eye cream. Se avaa meidän silmät näkemään hengellisesti And asioita. that makes our spiritual eyes to see. Ja me käännetään katseet pois niistä todellisista ongelmista, mitä tässä maailmassa on. And we turn our eyes away the true, real problems what are in this world Kohti Jumalan antamia vastauksia. towards the answers given by God. Joskus mä huomaan olevani tosi itsetietoinen ja ongelmissa omassa elämässäni. Sometimes I realize myself being very self-aware. Taas this mä situation. epäonnistuin tässä tilanteessa. That again I failed in this situation. Taas mä riitelin tämän mun ystävän kanssa. Again I fought with that friend. Miten mä aina ajaudun tähän tilanteeseen, että mä joudun riitoihin. How come I always end up in this kind of fight? Ja mitä mä silloin teen? Then what I do in those times? Mä analysoin itseäni. I analyze myself. Mä analysoin siitä mun tekoja, mitä mä oon tehnyt. I analyze the deeds which I have done. Kun mun pitäisi katsoa Kristukseen. When I should look upon Christ. Kristuksessa meillä on aina vastaus. In Christ we always will have an answer. Hän sanoo, että pitäkää veljeä parempanne kuin itseänne. He says that think better of your brethren than about yourself. Silloin ei ole kyse siitä, että miten mä itse, minkälainen mä oon. Then it's not about how I am. Mä pidän mun veljeä parempana kuin itseäni. I think my brother is better than me. Kilpailkaa toinen toistenne kunnioittamisessa. Compete of honoring you each other. Ja silloin mä en katso itseeni, vaan mä katson Kristuksen kautta sitä mun veljeä. Then I am not looking at myself, but I am looking my brother through Christ. Ja mä alan näkemään myös itseni Kristuksessa. Then I start to see myself in Christ. Ja Raamattu kuvaa Jumalaa myöskin rauhan Jumalaksi.
Bible describes the God as a Prince of Peace. Silloin se rauha myös tulee häneltä. Then the peace also comes from him. Ja jos meillä on rauhan Jumala, niin hän on sen rauhan lähde. And if we have a God of peace, he is the source for peace. Ja täällä Johannes 15:5 sanoo, että minä olen viinipuu ja te olette oksat. Joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää. Sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Ja rauha on yksi Pyhän Hengen hedelmä. And peace is one of the fruit of the Spirit. Ja Galattalais 5:22 sanoo, että hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys ja itsensä hillitseminen. Ja ymmärretäänkö me sitä meidän omassa elämässä, että mitä Jumala on tehnyt ja antanut meille? And do we really understand what God has given and done in our lives? Että me, jotka ei ennen oltu ystävällisiä, niin meistä tulee ystävällisiä. That we who weren't friendly, we became friendly. Me, jotka oltiin kiivailijoita ja aina kaikkien meidän veljien ja siskojen niskassa ja perheessä aina tapeltiin meidän sisarusten kanssa, niin meistä tulee sävyisiä ja itsensä hillitseviä. We who used to always argue with our sisters and siblings, we became gentle and having goodness. Se on hirveän tärkeää ymmärtää, että Jumalassa me saadaan nämä kaikki hengen hedelmät. Really important to understand that in God, in Christ, we are given all this fruit of the Spirit. Ja hän muuttaa meitä hänen kaltaiseksi päivä päivältä. And he changes us from day by day. Ja hän saattaa päätöksen sen hyvän työn meissä, jonka hän on aloittanut. And he finishes the work which he has started. Roomalais 5:1 sanoo, koska me siis olemme uskosta vanhurskaiksi tulleet, niin meillä on rauha Jumalan kanssa, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Ei ole mikään, niin kuin mä ajattelen, että mikä olisi vaarallista tässä ajassa on se, että mulla olisi väärä rauha mun elämässä uskovana ihmisenä. What would be more dangerous than to have the false peace in my life? Ajatelkaa, että teillä olisi väärä rauha, eli teidän rauha perustuu johonkin ulkoisilla asioille. Think about that your peace is based for some external things. Ja te rakennatte teidän elämän tämän väärän toivon antajan varaan. And you would build your life over the false hope. Koska kaikki tämä maailma tulee kyllä haastamaan meidän rauhan. Because this world will challenge our peace. Jeesus meni vuorelle saatanan kiusattavaksi. Jesus went to the wilderness to be tested by Satan. Ja saatana yritti haastaa hänen rauhan lähteen. Satan tried to challenge his source of peace. Kun hän oli ollut syömättä ja juomatta 7 päivää. 40 päivää. When he had fasted for 40 days and 40 nights. Sitten saatana tuli ja alkoi haastamaan häntä. Then Satan came and started to challenge him by word of God. Mutta Jeesuksen rauha ei järkkynyt. But the peace of Jesus, peace of the word, was not shaken. Hän oli siellä vailla mitään varustusta, luonnollista varustusta. He was there without a natural equipping. Ja saatana näytti hänelle maailman varustuksen. Annan sinulle kaiken tämän, jos kumarrat minua. And Satan showed all what is in the world, and he said that he will give this if you bow before me. Mutta Jeesuksen varustus ei järkkynyt. But the word was not shaken. Ja samalla tavalla jokainen teidän luonnollinen varustus tullaan haastamaan. Same way, all your natural equipping will be challenged. Ja mikä on silloin vaarallisempaa, jos me siinä jos meidän rauha perustuu väärin asioihin? And what is the more dangerous than if our hope is based on wrong things?
Mutta jos me turvataan Jumalaa, But if we put our trust in God, niin hän antaa meille levon ja rauhan. He will grant us the peace and rest. Ja meistä tulee sellaisia ihmisiä, jotka pystyy olemaan vapautuneita. And we become a people who can be free. Meidän ei tarvitse olla oikeassa, pitää kiinni meidän oikeassa olemisen tarpeesta. We don't have to hold on that we are right. Vaan me voidaan ihan vapaasti myöntää olevamme väärässä. We can confess that we are wrong, Vaikka me oltaisiin oikeassa. even though we would be right. Koska ei ole meidän tarve, niin kuin meidän ei ole tarve rakentaa meidän identiteettiä sitä kautta, että me oltaisiin oikeassa aina. We don't have to build our identity that we are always right. Ja musta se on niin kuin valtavan vapauttavaa. I think it's really freeing. Ja meidän Jumala on sellainen, joka tietää kaikki ne meidän elämäntilanteet. And our God is the one who truly knows all life situations. Luukas 4.18 sanoo, Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan evankeliumin köyhille. Hän on lähettänyt minut saarnaamaan vangituille vapautusta, sokeille näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen ja saarnaamaan Herran otollista vuotta. Ja tämä on niin kuin Jumala, Herran mieli meitä ihmisiä kohtaan. And this is the mind of Christ towards us, the people. Että vangitut saa vapauden ja sokeet saa näkönsä takaisin. That the captives would be delivered Ja ne, jotka and blind would see. kokee olevansa sorrettuja, niin saa vapauden. And those who feel that they are persecuted, that they would be delivered. Ja niin kuin roomalaiset 14.17 sanoisi, että Jumalan valtakunta ei ole syömistä ja juomista. Like it says that Romans 14:17, for the kingdom of God is not meat and drink, Vaan vanhurskautta, rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. Ja se on semmoinen Jumala, mitä mä haluan ainakin seurata elämässäni. This is the true God which I at least want to follow in my life, Koska se ei perustu mihinkään luonnolliseen. because it's not based on anything natural, Ja mä voin saada siinä ilo ja rauhan. and I can have that peace and joy. Ja nyt ensi kerralla, kun te alatte katsomaan teitä luonnollisin silmin, And next time when you start to look upon yourself with your natural eyes, ja näette itsessänne virheitä, and we see failures in you, niin muistakaa tämä, että mennään Jumalan luokse. then remember that turn to God, Koska hän antaa meille sen levon ja rauhan. because He will grant us the joy and peace. Ja hänessä me voidaan elää vapaana tätä elämää. And in Him we can be free in this life. Ja meidän elämä muuttuu hänen elämäksi, ei meidän omaksi elämäksi. And our life is converted into His life and not our own life. Ja ihan lopuksi viimeinen jae, Johannes 21.18 sanoo, että totisesti, totisesti minä sanon sinulle, kun olit nuori, niin sinä vyötit itsesi ja kuljet minne tahdoit. Mutta kun sinä vanhenet, niin sinä ojennat kätesi ja sinut vyöttää toinen ja vie sinut sinne, minne et tahdo. Ja tämä kuvaa hyvin sitä, että meidän luonnollinen mieli ei edes tahdo mennä niihin asioihin, mihin Jumala meitä johdattaa. That describes that our natural mind don't want to even go where God is leading us. Mutta kun me uudesti synnytään, me ojennaudutaan Jumalan tykö ja tiedetään, että Jumalassa on meillä varustus meidän elämään. But when we are born again, then we align ourselves into the will of God. Ja hän vie mut sinne rauhan tielle ja ilon tielle. And He leads me to the way of peace and way of joy. Hän kuljettaa mut sinne levon tielle He will elämässä. lead us into the way which leads to peace. Ja mä ainakin haluan itse omaksua tämän maailman tilanteen keskellä tämän Jumalan antaman rauhan.
at least I want to adapt the peace which God grants. Ja enkä lähteä omassa voimissa keksimään ratkaisuja tilanteeseen. And don't want to find solution with my own strength. Ja laittaa sen mun oman viisauden syrjään. And put my own wisdom aside. Ja mikä on mahtavampaa? What would be greater than that? Mä en ainakaan keksi mitään mahtavampaa kuin sen, että mä annan Jumalan kuljettaa mua. I cannot come up anything greater than that I would let God to lead me. Herra, me todella pyydetään, että sä annat meille sen rauhan meidän elämään. Lord, we truly ask and plead that you would grant your peace in our lives. Ja Herra, rohkaiset meitä kulkemaan yhdessä sun kanssa. That you would encourage us to walk with you. Ja me Herra todella halutaan kulkea yhdessä sun kanssa tätä elämää. Lord, we really want to walk with you in this life. Nähdä toinen toisemme, Herra, sinussa. We want to see each other through you and in you. Amen. Amen.